Tämä on koko vartaloa vahvistava harjoitus. Lähdetään liikkeelle niin, että tuodaan jalat tiukasti ensin yhteen. Me lähdetään rullaamaan ensin sinne alas. Otetaan sisäänhengitys, uloshengitys, selkä pyöreänä ja tullaan rauhassa ihan sinne alas asti. Tuodaan jalat koukkupolviasentoon. Nostetaan molemmat jalat sinne ilmaan. Täällä on tarkoitus nyt ensin saada selkä sinne mahdollisimman vahvasti. Me otetaan ensimmäinen sisäänhengitys ja uloshengityksellä painetaan vähän vatsaa sisään. Nostetaan pää ylös. Nostetaan kädet sinne kylkien vierelle ja nyt on tarkoitus niin, että teillä on siellä olkapäät, selkä leveinä, rintakehä avoinna. Me lähdetään pumppaamaan käsillä voimakkaasti alas ja ylös ja hengitys kulkee niin, että me hengitetään sisään, pitkä hengitys nenän kautta ja ulos suun kautta. Hyvä. Seuraavassa versiossa jalat voi nousta ylös ja samat pumppaukset. Painatte hyvin sen alaselän lattian, vaan se yläselkä nousee. Ja kun voimaa kasvaa, voi tuoda jalat sinne vähän alaviistoon. Lähdetään siihen meidän viimeiseen versioon. Tuodaan kädet pään päälle uudelleen, sisäänhengitys. Uloshengityksellä kädet yläselkä nousee. Alaselkä vahvana. Nostetaan jalat samalle korkeudelle kuin pää ja lähtee. Sen jälkeen lopetetaan, halataan polvet syliin. Vähän keinuttelette puolelta toiselle ja rullataan ylös ja istumaan.